Varmaan. Mitä vittu? Ottakaa kiinni. Annika, haluatko pelata mun koneella, jos mä menen kun sä okei. Ehkä osaajista. Oh. Se oli ovi. Se oli ovi! Se oli ovi! Wow! Sano. Älä tuu se tänne! Mitä mä pelastan teet ennätysajassa. Se menee rikki. En mä oo ikinä rikkonut tämmöstä. Niilo ees pelaa meitä. Noi. Pärjääkää. Mä menen vartioimaan tätä enää. Mä laitan se päälle pois. Ai mitä vittu? Suoraan alueelle. Nää jämät mitä tästä on jäljellä. Nyt se mahtuu. Ei se. Oho. Nonni! Kai sä pesit. Yritätkö sä räjäyttää mua? Kunhan kiusa. Ei, kiusaa vaan. Mä oon aivan kohta syönyt. Joo. Oh. Älä vaan putoa. Siirrä sitä vähän. Amerikka. Vittu taas! Tuolla kuuluu joku hiljaisuus. Vieressä. Voi vittu. Okei, relax. Hei, tästä voi hyppää vai? Se mikä rikkoo meidän tavaroita. Anna tonttuja vaan.